Kahtoin vaan, että te olette kaikki suunnilleen samassa vaiheessa nytten tuossa ohjelmointitehtävien tekemisessä, niin voidaan ottaa semmoisia asioita, että miten pääsee niin kuin alkuun. Ja yksi konsti, mitä voi käyttää, niin on kommentointi. Eli tehdään koodin sekaan tekstiä, joka on tarkoitettu vain koodaajalle itselleen ja jota se tietokone ei tavallaan näe. Ja meillä on muutama tapa tehdä niitä C-kielessä. Yksi on tämmöinen yhden rivin, että tästä eteenpäin kaikki rivin loppuun on kommenttia. Ja sitten toinen on tämmöinen niin kuin useamman rivin lohkokommentti, että alkaa tuosta kohtaa ja loppuu tuohon ja kaikki se, mitä siellä välissä on, niin on sitten koneelle näkymätöntä tavalla. Mutta se, miten tätä voidaan hyödyntää tässä vaiheessa, kun ei tiedä, mitä vielä niin kuin tarvitsisi tehdä, niin otetaan vaikka joku lyhyt ohjelma, vaikka muokataan sitä esimerkkiä eiliseltä, että missä piti laskea 2 luvun tulo ja summa, ja tehdäänpä siitä vaikka semmoinen, että tehdään 2 luvun jakolasku. Ja lähdetään hahmottelemaan, että korkeammalla tasolla, että mitä siinä pitää tehdä, ilman että mietitään vielä ohjelmointikieltä. Kirjoitetaan ne kommentteihin, että varaa tilaa 2 syötteelle, muuttujistakin puhutaan, varaa tilaa tulokselle, kysy 2 numeroa, sen jälkeen voidaan sanoa, että laske tulokseen kysyttyjen lukujen osamäärä ja lopuksi tulosta tulos. Tämä on niin sanottua input, temput, output tyyppistä, eli me tehdään syöte, kysytään tietoa ohjelman sisään, eli input, sitten tehdään jotakin niille syötteille, tuossa tapauksessa laskutoimitus, ja viimeisenä output, eli tulostetaan niin kuin laskutoimituksen tai sen prosessoinnin tulos. Tätä voi ajatella vaikka semmoisena, että tehdään ensiksi se syöttöpuoli ja lopuksi tulostuspuoli, ja sitten siihen väliin jätetään vähän niin kuin musta laatikko aluksi, että miten tämä oikeastaan tapahtuu, jos se tuntuu vaikealta, mutta voi tehdä järjestyksessäkin. Sitten jos halutaan lähteä tätä niin kuin jatkamaan koodin suuntaan, niin tehdään tässä nämä muuttujat. Meillä on tietotyypit, jotka määritellään aina muuttujan alustuksessa, ja sen jälkeen annetaan sille muuttujalle nimi, joka on käytännössä semmoinen niin kuin muistipaikan nimilappu, että tuon nimisestä muistipaikasta löytyy nytten ton tyyppistä tietoa. Luku 1. Ja yleensä aina suosittelen, että siinä vaiheessa, kun teette muuttujan määrittelyn, niin antakaa sille alkuarvo. Tällä kurssilla varsinkin tämä vähentää huomattavasti teidän ongelmia sitten Moodlen kanssa. Ja samalla periaatteella, kun sanotte, että 2 syötettä, niin tehdään 2 muuttujaa. Luku 1 ja luku 2. Näiden nimet voi toki olla mitä vaan, mutta tämmöistä nytten on käytössä tällä kertaa. Varaa tilaa tulokselle, ja nytten kun puhutaan jakolaskusta, eli osamäärästä, niin sieltä voi tulla jotakin muuta kuin kokonaislukuja, niin käytetään double-tyyppistä tulos. On. Ja koska se on reaaliluku, niin 0.0 nytten alkuarvoksi. Sitten kysy 2 numeroa. Kehot on hyvä tehdä aina ensiksi, eli printf, ja kannattaa ottaa tavaksi, että aina aloittaa tuolla rivivaiheella, niin varmistaa, että tulos tulee omalle rivilleen. Anna ensimmäinen luku, 0.5 perään, ja scanfilla kysytään sitten näppäimistöltä sitä asiaa, ja tähän tulee aina ensimmäiseksi osaksi tämä formaattimerkkijono, eli sanotaan, että nytten sieltä pitäisi lukea. Tuo ensimmäisenä luettavana on 1 kappaletta
LF, eli long float, eli reaalilukuja, double-tyyppisiä. Ja pilkulla erotettuna, mitä siellä sitten tehdään, niin toisena puhutaan parametreista, näihin mennään enemmän tuolla kurssin puolivälin paikalla, mutta toisena asiana, mikä sille Scanfille pitää kertoa, että mihin se luettu juttu sitten sieltä näppäimistä tallennetaan, ja se annetaan tuolla et-merkillä nyt näissä reaalilukujen ja kokonaislukujen tapauksissa ainakin. Ja sitten ollaan hyvin riskaapelilla alueella, tehdään copypaste-koodausta, mikä on huono tapa näin niin kuin yleensä, mutta voihan sen tehdä, jos on varma siitä, mitä tapahtuu. Tätä pitää vaan muokata nyt tilanteen mukaisesti, eli nyt kysytäänkin toista lukua, niin tänne pitää muistaa, että pistetään se tuonne luku 2 muuttuja se tulos. Ja jos tuo unohtaa vaihtaa, niin sitten ohjelma käyttäytyy taas melko oudosti. Laske tulokseen kysyttyjen lukujen osamäärä. Eli tulokseen lasketaan jotakin. Ja nyt muistetaan, että toisin kuin matikassa, niin ohjelmoinnissa niin kuin on merkki, tekee sen jaon sille, että oikea puoli on merkistä, lasketaan ensiksi, sitten sitä on merkkiä pitkin siirretään vasemmalle ja pistetään sinne sijoitustulos. Eli tulos on jotakin, ja täällä nyt oli jakolasku, luku 1 jaettuna luku 2. Tämä ei ihan näin helposti toimi, koska jos me jaetaan kokonaisluku kokonaisluvulla, niin tulos on kokonaisluku, ja silloin siinä voidaan menettää tietoa. Ja joten kannattaa tehdä silleen, että sanotaan, että no, tuo luku 1, kohtelepa sitä niin kuin se olisi reaaliluku. Ja pistetään varmoin vuoksi tänne toiseenkin, se periaatteessa riittää, jos on toisessa vaan, mutta nyt tämä laskeekin, että vaikka me ollaan syötetty kokonaislukuja, niin se laskee tuon laskutoimituksen niin kuin ne olisi reaalilukuja, eli käytännössä pistää sinne piste nolla per. Ja lopuksi tulosta tulos. Ja tulostustahan me ollaan jo täällä tehty, eli printataan jotakin formatoidusti printf. Ja taas aloitetaan GenoNllä lukujen prosentti D ja prosentti D. Huomatkaa, että nyt käytetään prosentti D:tä. Olen tehnyt tuolla muuten luut reaalilukuna. Hyi minu. Eli prosentti D on kokonaisluku, prosentti LF on reaaliluku. Ja nytten kun nämä on muutettu täällä tällä tyypin käsittäyksellä niin sanotusti reaaliluvuiksi hetkellisesti. Se pätee vaan tässä rivillä nyt. Ne ei ole luku 1 ja luku 2 muuttunut täällä mitenkään maagisesti double-tyyppisiksi, vaan ne on edelleen kokonaislukuja, niin käytetään täällä kokonaislukujen placeholdereita niille. Osamäärä on. Ja nytten käytetään sitä LF, eli saadaan siihen reaalilukutulos. Ja sitten vaan, koska nämä formattimerkit menee niin kuin, että siinä järjestyksessä, missä ne tässä esiintyy, niin täällä pilkulla sitten erotellaan, että mitä muuttujia tai mitä arvoja niihin halutaan pistää. Luku 1 ensimmäiseen, luku 2 tuohon toiseen, ne on molemmat kokonaislukuja, tyypit pitää täsmätä, ja tulos sitten tuohon viimeiseen prosentti LF. Siinä meillä pitäisi olla ohjelma valmiina, kunhan pistetään vaan returnit perään, koska mainissa pitää olla sellainen. Katsotaanpa mitä sanon. Nolla errors, nolla warnings, eli
tässä vaiheessa ainakin on kaikki niin pahimmat ehkä hässäkät nähty, että missä siellä voisi olla. Katsotaanpa mitä tuo tekee, kun ajetaan. Anna ensimmäinen luku. 5, 10. Lukujen 5 ja 10 osamäärä on 0,500000. Okei. Tuo on oletuksena nyt noin tarkalla tasolla. Sitä voidaan muuttaa pistämällä tuonne vaikka joku, että tuohon prosentin ja LF:n väliin, että okei, no annapa vaikka vaan niin kuin pisteen jälkeen 2 numeroa. Katsotaan, miten se muuttuu. Tallennetaan, käännetään ja suoritetaan. 50. Ja nyt te huomaatte, että siistimpi tulos, mutta tuota voi hyödyntää sitten, jos haluaa. Tämmöisellä niin kun, tyylillä voi ohjelmia lähteä miettimään, mitä teillä on vaihtoehtoja näihin eri muuttujatyyppeihin, miten luetaan näppäimistöltä tietoa, miten sitä voidaan prosessoida siellä ohjelman sisällä, miten tuloksia voidaan tulosta, niin tämä ei kata, niin kuin, että miten kaikki tämän kurssin ohjelmointitehtävät ehkä voi tehdä tai kannattaa tehdä, mutta tämä on hyvä lähtökohta ja tällä pääsee ainakin jonkun matkaa tässä alussa sitten eteenpäin. Ehkä se, mitä kannattaa huomioida, on se, että mä käytän täällä sisennyksiä, mä käytän tyhjiä rivejä. Nämä on semmoisia konsteja, mukaan lukien nämä kommentit, mitkä kannattaa omaksua, että tekee, koska silloin siitä koodista tulee helpommin ymmärrettävää sekä itselle että toisille. Pysyy vähän paremmin viivalla siitä, että missä kohtaa ollaan menossa, minkälaista tasoa tässä ohjelmassa ollaan menossa. Näitä on mahdollisuuksia tehdä. Ja itse asiassa täällä CodeBlocksissa on täällä plugins-valikossa tämmöinen kuin Source Code Formatter A-style. Niin tätä voi käyttää sitten, jos alkaa menneen vähän, että ei oikein pysy itse enää viivalla, niin tämä tekee automaattisesti näitä sisennyksiä ja muita. Että jos mä tässä vaikka teen vähän tämmöisiä, että tänne on tullut jotakin hässäköitä tämän sisennyksen kanssa, käytän tuota formatteria, niin huomaatte, että se on sieltä nyt tehnyt sisennykset siistiksi. En tiedä, Antti, löytyykö vastaavaa työkalua Xcodesta, joka siistii koodin ulkoasu? Joo, on. Eli kun olet siinä koodieditorissa, niin vaan valitsee kaiken koodin ja Ctrl-I. Okay. Tekee sen ja valikosta se sama komento myös löytyy. Se hoitaa ne kaikki sisennykset ja muut kuntoon. Eli niin kuin oli puhetta, nämä IDE-työkalut, niin näissä on hyvin pitkälle samat toiminnot. Ne ehkä löytyy vähän eri paikoista tai on eri nimisiä. Tiedätte, että tuommoistakin voi tehdä.